Siinä on tämmöset kutosti. Kiva. Oh my god. Joo. Mä tärisin oikein siinä. Sano. Mä kuvaan. Mä tärisin. Nolle. Nolle. Mä kuvaan. Tiedätkö mä kuvaan? Tää menee YouTubeen. Ihan hyvä palvelu. Voi luoja. Sinne vaan. Ihan vapaasti. Mitäs kuuluu alle? Mitä kuuluu? Hyvä, jännittää. Jännittääkö? Täriseekö käsi? Joo. Mikä sun nimi on? Emilia. Emilia. Näin. Ota vaan kuva, jos haluat. Mä kuvaan se koko ajan. No terveisiä sinne. On se live-kuva? On. Se kuitenkin näytetään. Joo.